5, 4, 3, 2, 1. Aja. Vasen ja oikea loiva aukee. 6. Vasen täys 5. Nippu oikea laita täys 101. Pikkunippu oikea laita täys 150. Pikkunippu vasen täys 150. Pitkä vasen helppo. 4. Lyhyt oikea yli 71. Oikea eri tolppa. Jatkuu 4. Jarru oikea loiva suppu 6. Vasen hidas risteys. 7. Oikea tosi hidas risteys. 8. Vasen loiva 100. Huomio, oikee helppo. Ja vasen 4, oikee plus hämää. 8. Vasen K, kirraa plus. 5. Vasen M sisältä pikku sumppu 120. Vasen täys yli 7. Huomio, vasen täys yli pidä 8. Pitkä oikee plus kirraa. 7. Pitkä vasen täys. 100. Oikee helppo. 151. Lyhyt vasen helppo. Jatkuu täys. 8. Vasen helppo. 150. Vasen täys. Ja oikee täys 6. Vasen täys 120. Vasen M pikku suppu. 100. Pitkä vasen helppo 4. Oikee eri kirraa K suppu. 4. Oikee ja vasen K. Aukee vähän. 6. Oikee täys. Kirraa helppo. Jatkuu pitkä täys. 7. Laatikko oikee täys. 100. Vasen eri alussa yli. 280. Pitkä vasen loiva. Kirraa eri yli. Pidä 4. Oikee M. 8. Nyppy täys. 250. Oikee loiva. Aukee pitkä helppo. 100. Pitkä oikee loiva aukee pikku suppu. 8. Oikee täys 8. Vasen täys. 100. Oikee loiva kirraa eri. Heti lyhyt vasen eri. 150. Pitkä vasen K kirraa. Ja oikee täys. 7. Lyhyt oikee 5. Oikee K sisältä yli. Ja lyhyt vasen M. 81. Tie kapenee. Vasen. Ja lyhyt oikee eri 6. Vasen loiva. Kirraa eri. Ja lyhyt oikee eri. Jatkuu oikee M. Ja pitkä vasen plus. Pitkä vasen plus. Ja pitkä oikee loiva aukee. Jatkuu lyhyt oikee eri sumppu. 4. Lyhyt vasen. Ja oikee eri sumppu 100. Oikee helppo. 120. Oikee helppo 120. Pirun pitkä oikee helppo. 160. Pikkunyppy 100. Vasen plus risteys kirraa. Pikkunyppy 100. Vasen plus risteys kirraa. 250. Pirun pitkä vasen eri. Kirraa M. 170. Vasen ja oikee K kirraa. Kapee. Ja pitkä vasen loiva. 4. Lyhyt oikee helppo 8. Vasen ja oikee helppo sisältä 250. Vasen oikee helppo 150.
oikee täys suppu 100. Lyhyt vasen jatkuu 5. Vasen helppo. Ja oikee helppo sisältä sumppu 120. Lyhyt vasen loiva yli. Ja oikee helppo 6. Pitkä oikee helppo pidä 5. Vasen eri kirraa. 5 vasen eri kirraa. Ja oikee loiva aukee pitkäksi. 7. Pitkä vasen täys. 150. Huomio oikee. Ja vasen helppo 5. Huomio oikee ja vasen helppo 5. Pitkä oikee plus. 8. Pitkä vasen eri aukee. Jatkuu 5. Vasen eri sisältä sumppu. Maali 4. Nyppy vasen laita 3. Pitkä oikee M.